Päivää kaikille, eli olen Ulla Kuittu, sosiaalipalveluiden palvelujohtaja tämän meidän organisaation uudistuksen jälkeen. Ja Kimmo Jouhki, kuten sanottuna, psykiatrinen sairaanhoitaja, Jiina Pisti, josta kerron tässä lopussa vähän enemmän. Tosiaankin hienoa, että saadaan olla täällä kertomassa teille Jyväskylän uusia hyviä käytäntöjä ja meidän innovaatiotoiminnasta, mitä meillä on meneillään. Ja nyt kerrotaan sitten, että minkälaisia asioita ollaan tehty nuorten aikuisten parissa. Ja meillä on tämmöinen nuorten aikuisten palvelukeskus, eli J-nappi. Ja siellä asioivat aikuissosiaalityön sellaiset asiakkaat, jotka tarvitsevat tosi paljon erilaista tukea elämässä. Mutta annetaanpa ensin henkilökunnan kertoa. Meillä on tämmöinen YouTube-video, minkä henkilöstö on tehnyt siinä vaiheessa, kun toimintaa on lähdetty kehittämään, niin vuoden 2013 puolella. Suomen Ateena esittää sosiaalipalvelun, joka jalkautuu asiakkaiden luokse. Tiesitkö, että olen erikoistunut erääseen tiettyyn turvallisuuden alaan? Sosiaaliseen turvallisuuteen. Maailmassa, jossa kenenkään ei anneta syrjäytyä, J-nappi valvoo sinun etuisi. Keskustelu ja tulevaisuuden suunnittelu, asiointiapu virastoissa ja muissa paikoissa. Etuuksien hakeminen, asioiden selvittäminen ja palveluiden hankkiminen. Verkostotyö sekä ryhmäohjaus. Tänä vuonna sossun löytäminen on helpompaa kuin koskaan. Kunhan löydät oikean rakennuksen ja valitset oikean oven ja löydät portaat toiseen kerrokseen ja painat oikeaa ovikelloa ja odotat kärsivällisesti. Pääosissa salamasossuu, mustasossuu, aukkasossuu, hulkkari, rautaohjaaja ja kapteeni J-nappi. Keski-Suomen sovittelutoimisto. J-nappi tahtoo sinut. No niin, siinä henkilökunta kertoi siitä, että mitä palvelussa tehdään. Ja näette, että on vähän ehkä erilainen ote tehdä työtä. Saanko sen esityksen tähän? No niin, eli lähtökohtana meillä on ollut se, että kun on tätä J-nappia lähdetty kehittämään, niin tilanne, että niin kuin varmaan muissakin kaupungeissa ja kunnissa, että on paljon nuoria aikuisia, jotka eivät tulee palveluihin ja jättävät varattuja aikoja käyttämättä. Sitten lähdettiin miettimään, että meillä oli tämmöinen palvelu- ja organisaatio-uudistus, että miten me voitaisiin lisätä asiakaslähtöisyyttä ja tuottavuutta samalla kertaa. Ja siinä lähdettiin tietenkin siitä liikkeelle, että pitää kysyä nuorilta, että miten he haluavat asioida ja minkälaisia palveluita käyttää. Ja heitä otettiin heti alusta alkaen mukaan palveluiden kehittämiseen. Ehkä tämä on sitä osallistamista, mistä ei ehkä vielä silloin niin voimakkaasti puhuttu. Ja nuorista perustettiin tällainen käyttäjäryhmä, joka niin kuin kehitti toimintaa ja arvioi sitä ainakin sen toiminnan alussa hyvin aktiivisesti. Ja se, mistä mä itse olen tosi tyytyväinen, niin tämän palvelun asiakastyytyväisyys oli kouluarvosanalla viime vuoden lopussa 8,96. Se varmaan kertoo jotain siitä, että palvelu on sellainen, mikä toimii ja ehkä sitten vastaa tarpeeseen. No tietenkin sitten itse johtajana ajattelin, että kuntapalveluissa tarvitaan paljon erilaisia niin kuin tämmöisiä palveluinnovaatioita, että tietenkin meidän rakenteet voi olla mitä tahansa, mutta se on hyvin tärkeää, että mitä niissä rakenteissa tehdään, että tehdäänkö oikeita asioita, mitkä auttaa asiakkaita ja sitten samalla myös parantaa ehkä tai hillitsee kustannusten kasvua ja lisää sitä tuottavuutta. Tietenkin kun palveluita kehitetään, niin mietitään sitä, että katsotaan eteenpäin, että minkälaisia megatrendejä ja trendejä on olemassa. Ja tämä dialogisuus on kyllä tätä päivää palveluissa, että
sekä niin kuin yhteistyöverkostoissa ja myös asiakkaiden kanssa. Organisaation sisällä voidaan niin kuin henkilöstön eri tasoilla tehdä yhteistyötä ja se on ihan toimivaa. Ja uutena palveluna sitten otettiin myös sosiaalinen media ja sen mahdollisuudet käyttöön. Ja tuossa näittekin, että tämä JNAPin palvelu on suunnattu niille nuorille aikuisille, aikuissosiaalityöasiakkaille, joilla asiat on supersolmussa. Ja on vaikea kiinnittyä virastoasioihin. Kimmo varmaan kohta kertoo teille sitten, mitä tämä arki on siellä palveluissa. No, tavoitteena on tietenkin se, että voidaan auttaa nuorta löytämään omia voimavarojaan ja sitten niin kuin pärjäämään elämässään eteenpäin. Ja nimenomaan se, että meillähän on yleensä palveluissa, palveluohjaus toimii niin päin, että jokainen omasta palvelusta ohjaa asiakkaita eteenpäin. Tässä palvelussa pidetään kiinni. Ihan niin kuin tuossa videoklipillä näittekin, niin näistä nuorista oikeasti välitetään, että luukuttamista vähennetään. Ja palvelu on tämmöistä kokonaisvaltaista ja tosiaan some on otettu myös käyttöön, erilaisia ryhmiä, asiakasraatia, henkilöstöllä ja asiakkailla yhteisiä tapahtumia. Ja työntekijät on hyvin tämmöisiä, niin kuin, että he niin kuin kysyy asiakkaan perään, jos hän ei tule varaa tule ajalle ja niin poispäin. Tähän yksikkö on kyllä niin kuin alun pitäen rekrytoitukin sellaisia työntekijöitä, jotka haluavat tehdä asioita toisin. Ja verkostohan on laaja näissä palveluissa. Ja tuo sosiaalinen media haluttiin ottaa mukaan tähän, että nähdään, että nämä palvelut niin kuin tulee niin kuin tähän aikaan. Ja vähän ehkä katsotaan niin kuin eteenkin päin, koska nuoret on sosiaalisessa mediassa paljon. Meillä on tämmöinen ota yhteyttä Lomakesten kaupungin VV-sivuille, että nuori voi sitten eri vuorokauden aikaan niin kuin laittaa jonkun asian, mikä häntä askarruttaa, niin työntekijöille. Ja ainakin nuoret työntekijät siinä vaiheessa, kun tätä palvelua perustettiin, koki, että tämä on sellainen uudenlainen brändi nyt sitten, että on myös sosiaalista mediaa. Toki tiedetään, että miten sitä käytetään ja kriittisiäkin sen suhteen ollaan, mutta joka tapauksessa. Meillä on nämä nettisivut, näitä voitte katsoa tarkemmin. Täällä on linkkejä ja sitten on blogi, eli työntekijät ja yhteistyökumppanit, nuoret itsekin kirjoittaa. On esittelyitä, kannanottoja, tiedottamista ja muita kirjoituksia täällä. Ja Facebookissa on tykkäyssivusto, yhteydenotot työntekijöihin, se on aika rajattu, että tietenkin nuoret tänä päivänä jo tietääkin, miten näitä asioita käytetään. Twitteriä jonkin verran, aluksi tämä oli niin kuin aika suosittua meillä, että oli tämmöinen uusi asia, ehkä muutenkin sosiaalityön palveluissa uutta. No, nyt tätä nuorisovastaanottoa ollaan sillä tavalla niin kuin laajentamassa, tai uutena palveluna sen kylkeen on niin kuin ollaan kehittämässä tämmöistä nuorisovastaanottoa, joka on tämmöinen matalan kynnyksen päihde- ja mielenterveyspalvelu 13-22 ikävuotiaille nuoria. Ja myös tämmöinen verkostoituva palvelu. Et nykyään niin kuin katsotaan sitä, että meillä ei ole niin kuin henkilöstöresurssia näihin kauheasti laittaa uutta, vaan niin kuin hyödynnetään verkostoja. Ja nimenomaan sit tavoitteena on, että niin kun saataisiin perustasolle niin kun uutta tukevaa palvelua ja erikoissairaanhoidon osuutta voitaisiin sitten myös vähentää, vaikka se tässä verkostossa on mukana. Ja halutaan tämmöinen matalan kynnyksen viiveetön palvelu. Tässä alussa se ei ole ihan mahdollista, koska resurssit on vielä pienet, mutta ehkä sitten tulevaisuudessa, että sinne voi niin kun tulla suoraan. Tosiaan jos nuori toki jos tulee suoraan, niin ei ketään käännytetä pois. Ja haetaan uusia työtapoja näissä kysymyksissä auttamiseen. Ja niin taustallahan on nämä Lahden, Espoon, Kuopion ja Oulun kokemukset. Ja meillä tehdään niin tämmöinen Jyväskylän malli tästä sitten. Niin, eli noi, tulee sihti on siellä taustalla. Kaikilla on tuttua sihtimallia työskentely, mutta päätettiin tehdä Jyväskylään vähän uudenlainen tyyli ja otettiin siihen myöskin päihdeosaamista mukaan. Kyllä. Tässä vaiheessa toiminta on käynnistymässä ja se on tämmöisellä pienellä tosiaan tiimillä lähdössä liikkeelle, että on terveydenhoitaja, sitten meillä on sosiaaliohjaaja, että kokeillaan, että miten se ostopalveluna istuu tähän systeemiin, eli hän on niin viitenä päivänä siellä käytettävissä ja sitten on psykiatrisen sairaanhoitajan työpanosta ja sitten meillä on tämmöinen koulukuraattori, jolla on MDFT-terapiakoulutus ja lääkärin työpanosta on ja etsivän työohjaajan työpanosta ja sitten erikoissairaanhoidon nuorisopsykiatrian kolikkotyöryhmä. Konsultaatiot ja sitten tietenkin JNAPin asiantuntemusta, sikäli kun on yhteisiä asiakkaita. Joo, eli
tämä on yksi sellainen taikka esimerkkejä siitä, että meillä tosiaan halutaan toimintaa kehittää ja kehitetään ja kuullaan asiakkaita. Että se on kyllä tätä päivää, että jos halutaan niitä hyviä asiakasvaikutuksia saada aikaiseksi. Mutta nyt minä suljen suun ja annan Kimmon kertoa, mitä se arkityö siellä J-napissa on. Kiitoksia. Mä poimin tuolta sellaisen ihanan sanan, kun sä sanoit, että nuoret työntekijät antavat ymmärtää. Ja mä oon työskennellyt 2000 ja 5000, niin kuulosti oikein. Se oli oikein herkkua mun korville. Tarkoitin, että myös sinä olet nuori suhteellisesti. Kiitos, kiitos. Tässä sen verran heti tuohon Anssin puheenvuoroon tuossa aikaisemmin, mikä oli todella... Me olisi pitänyt hyökätä niin Framille heti siinä, kun mä poimin sieltä tämän, että me ollaan tavallaan hypätty sitä kokeilumuudista. Me oltiin niin siinä kokeilutilanteessa siinä alussa ja me ollaan hypätty niin tämän pilottivaiheen yli kokonaan ja me ollaan nyt niin kuin, ollaan käytänteissä suoraan. Eli me on todettu se, että tämä toimii tämä juttu. Kuten sanoin, kun on työskennellyt monella eri saralla ja aika monta vuotta, niin mä ajattelin, että onkohan tällaiselle yksikölle minkälaista tulevaisuutta ja käyttöä tässä kaupungissa. Kuitenkin pakko todeta reilu 2,5 vuoden jälkeen, että kyllä meillä on 250 nuorta tällä hetkellä. Meillä on 3 sosiaalityöntekijää, 1 sosiaaliohjaaja ja minä. Ja jokaiselle riittää ihan kiitettävästi töitä. Jos lähdetään liikkeelle sitä, mitä me tehdään, emme välttämättä tehdä mitään paremmin kuin mikään muu sosiaalityö, mutta me tehdään ehkä eri tavalla, että uskallus yrittää, ja kiitos siitä esimiestämme on se, että ne on mukana tässä uskalluksessa, että tehkää asioita toisin. Ja se, että asiakkaat kun tulee, niin se meillä tarkoittaa tavallaan se asiakaslähtöisyys, ei tarkoita sitä, että kuin nopeasti se asiakas saadaan pihalle sieltä huoneesta. Se ei ole sitä asiakaslähtöisyyttä, vaan lähdetään liikkeelle siitä, että yhdessä sen asiakkaan kanssa tehdään sitä duunia siten päin, että se asiakas kertookin yhtäkkiä, että hei, mitä hän haluaa, eikä niin, että mä tiedän kyllä, mitä sä haluat. Lähdetään niin päin liikkeelle. Ja yksi semmoinen ihan yksinkertaisista asioista, kun lähtee liikkeelle, on tämä, että asiakas kun tulee, niin siltä kysytään, että hei, otat se kahvin. Tämä on hyvin pieni asia meille, mutta meidän asiakkaat on niitä, jotka on pudonneita jo aika pitkälle yhteiskunnan rattaistusta. Ja ne on ihan ihmeessä, että mikä sosiaalivirasto tai tällainen, jos se kysytään, että otat se kahvia, ei vielä kysytään vielä, käytät se kerma tai maito. Tämä on pieni asia meille, mutta suuri asia meidän asiakkaan. Meidän asiakkaista 90% on lähestulkoon päivittäiskäyttäjiä, melkein korvaushoitolaisia. Eli siitä voitte käsittää se, mikä se asiakasryhmä on. Ja että kun heidät otetaankin eri tavalla vastaan, niin se sitoutuvuus sitten tällaisiin palveluihin muuttaakin muotoonsa. Eli nämä on niitä nuoria, joita on ollut hirveän vaikea saada oikein mihinkään. Ja meillä on hyvä esimerkki on tässä, mikä otettiin nyt tänä keväänä, tämä kotikäyntiä ruvettiin lisäämään. Kun meillä on paljon, myöskin meillä on niitä asiakkaita, jotka ei tule toimistolle, eikä tule vastaanotoille. Ja ruvettiin lisäämään kotikäyntiä sitten, että käydään pareittain. Ja tässä hyvä esimerkki oli ensimmäinen tämmöinen kotikäynti, jossa oli 7 sovittua käyntiä samalle päivälle. Meidän sosiaalityöntekijä ja sosiaaliohjaaja lähti, niin 6 toteutui niistä. Ja näiden 6 joukossa oli sellaisia nuoria, joita ei vuoteen nähty. Ja ne roikkuu vaan siellä tilastoissa. Eli tämä on mun mielestä semmoinen, mitä kannattaa niin kun lähteä liikkeelle siitä, että mikä on se pieni juju, millä me saadaan tämä jengi innostua meidänkin touhusta. Tuossa oli maininta, mitä Ulla puhui noista erilaisista tapahtumista, mitä meillä on. Ja säännöllisesti meillä on tämmöinen joulujuhla. Se on aika suosittu, sinne tulee aika paljon porukkaa. Eli nuoret kutsutaan, ne saa tulla sinne avekkina lastensa kanssa ja niin päin pois. Voi tulla ja järjestää niille pientä purtavaa sille. Ja tänä kesänä ja joka keväthän meillä on sitten tämä kesäkauden avaaja, jossa pelaillaan. Mutta sitten tänä kesänä meillä on erityistä on se, että meillä on tämmöinen kesäkiertue. Eli 5 eri paikkakunnalla Jyväskylässä tavataan näitä nuoria, missä ne kokoontuu. Eli mennään sinne, missä ne nuoret on. Ja siellä on mukana sitten JMP, eli Jyväskylä, onko se nuorisopalveluasunut. JMP-ohjaajia on mukana siinä samassa, ja nuorisotyöetsivät. Eli heidän kanssa yhdessä tehdään siellä. Sitten ei siellä tarvitse olla mitään ohjelmaa. Toki siellä pelaillaan ja grillaillaan ja chillaillaan, mutta ei tehdä mitään sellaista niin kuin orjallista, että siellä täytyy kelloaikaa. Kelloaika tietysti täytyy yhdellä lukkoa, mutta se, että siellä nuoret voi tulla silloin omaa aikataulun mukaisesti sinne, kun ne tietää, että ollaan paikalla. Eli lähdetään sinne, missä ne nuoret itse on. Ja tämä on toiminut niin kuin aika todella hyvin.
Meillä on aika paljon, jos mä vertaan sitä etsivää nuorisotyöhön, niin meillä on aika paljon samanlaisia tällaisia kohtia sillä, että me lähdetään näiden nuorten kanssa virastokäynnille tarvittaessa, jos ei itse uskalla lähteä, kehtaa lähteä, ahistaa, jokaistahan ahistaa aina virastoon lähteminen. Me lähdetään niiden mukaan. Aika monta kertaa mä lähden johonkin lääkärikään vastaanolle mukaan ja kertoo, kun se nuori itse ei pysty kertoa omin sanoin niitä asioita, mitä pitäisi tuoda julki sinne lääkärin vastaanotolla, jotta se saisi oikeita palveluita, niin mä oon siinä sitten vähän jeesaamassa. Tämä toimii kanssa hyvin. No sitten tämä takaisinsoittopalvelu, mikä otettiin heti käyttöön, heti alusta asti, eli se, että jos nuori ei tavoita meitä heti, meillä ei ole puhelinaikoja, meillä ei ole mitään lähetteitä, meidän omat asiakkaat, jotka on jo niin kuin JNAP-asiakkuudessa, voivat tulla käymään siellä meidän vastaanotolla ihan milloin tahansa, mutta suositellaan heillekin, että meitä on kuitenkin niin vähän, että aika monta kertaa käy sille, että se joutuu pimputtelemaan sitä ovikelloa, eikä kukaan tule avaamaan. Et suositellaan sitä yhteydenottoa ensin, mutta voi tulla siis. Tämä lähetepakon, niin kuin, tai tavallaan tämmöinen lähettetymyys, niin se on myös semmoinen asia, että nämä yhteistyökumppanit arvostavat sitä hirveän paljon. Riittää puhelinsoitto, pidetään siirtopalaveri, siirtyy meille. Meillä on paljon tämä yhteistyöverkostossa, missä tuossa oli jo puhettakin, eli me tehdään paljon yhteistyötä näiden nuorten etsivätyön toisen asteen oppilaitokset, jälkihuolto, JMP-ohjaajat ja sitten nämä erityispalveluista, mainittakoon vielä Sovatec ja psykiatria, aikuispsykiatria ja nuorisopsykiatria. Nyt pitää katsoa muualle, kun en minä näytti, että 5 minuuttia. Ja tähän mä vielä teille valehtelisin. Meillä on sellaisia näistä kotikäynneistä näistä, niin meillä on sellaisia mielenkiintoisia kokemuksia tullut jo nyt. Eli se, että se kotikaan ei aina ole semmoinen paikka, mihin nuori haluaa, että me niin sanotut viranomaiset tullaan. Ja sitten kysytään, että haluaisit sä tavata jossain muualla. On tullut esityksiä, että jossain Bupuhudan metsikössä niin suuren kiven juurella ja tällaisia tulee, että ne pitää ottaa vakavasti. Jos se nuori esittää, että tavataan Essun baarissa, niin mennään Essun baariin tapaamiselle. Että ei aina sille, että se on hirveän vaikea, että se tulee tavallaan, se nuori tulee hattu kourassa sinne meidän niin kuin toimistolle, mutta kivalta tuntuu joskus, kun me mennään hattu kourassa hänen kotiinsa, jos se nuori itse haluaa, tulkaa käymään. Ja näitä nyt on tehty aika paljon just sitä, että nuori, joka haluaa, että tuli sitten, ajatelkaa, ne sanoo itse, että tuli sitten edes joskus te käymään mulluun. Silloin ollaan saavutettu jotain sellaista yhteistä näiden nuorten kanssa, että ollaankin yhtäkkiä samalla viivalla. Että ei olla koko ajan sanomassa, että hei, kyllä minä tiedän, mitä sinä tarvitset ja mitä sinä haluat. Joskus mennäänkin silleen, että kysytään ihan niiltä ja annetaan niiltä vastata. Ja lähdetään siitä liikkeelle. Oliko tässä nyt sitten vielä mitään muuta? 3 minuuttia on näköjään aikaa. Niin, tuleeko nyt mieleen sellaista, mitä haluaisit kertoa jonkun merkittävimmän asian, tai sellainen, mikä on jäänyt sulle mieleen asiakastyöstä ihan tässä muutaman vuoden aikana? No joo, semmoinen hyvä esimerkki, mihin liittyy myöskin tietysti psykiatrian puolta, on se, me aina ollaan sille vähän tukkanuutta sillä erikoissairaanhoidon kanssa, mutta se jääkö nyt toiseen seminaariin se. Mutta se, että hyvä esimerkki on se, että nuori, vaikka se on tavallaan missä kunnossa, niin se on jännä, miten jos se sitoutuu johonkin. Eli yksi nuori, jossa oli koko psykiatrian porukka katsomassa käytävä ikkunasta ulos, että sieltä tulee neliveto päällä, tulee rinnettä. Se yksi nuori sanoi, että tuo varmaan tulee nappiin, että katsotaan, ottaako ne sen sisällä. Ja kello oli tasaan 13, ja se oli mun asiakas, joka oli mulle kello 13 aika, ja sehän tuli soittaa ovikello. Eli tässä on se ero. Meillä ei ole mitään nolla linjaa tässä ryhmissä, mitä meillä on. Ne on ollut hirveän, varsinkin asuminen haltuuryhmä on ollut. Niin se, että voi tulla, koska me tiedetään, että eihän nämä pysty lähteä aamulla mihinkään, jos ei ne ota sitä aamuannosta. Niin sitten niitä pitäisi evätä ryhmiin osallistuminen. Eli ryhmän säännöt on selkeät, että sä voit tulla silloin, kun sä, vaikka sä oot ottanut jotain, mutta sun pitää muistaa, mistä siinä ryhmässä on kyse, mistä siinä keskustellaan, sä et voi häiritä ketään muuta, ja se, että sä et saa nukkua siellä. Eli tämä on hirveän yksinkertaista. Tämä ei ole rakettitiedettä, tämä kohtaaminen ja olla näiden kanssa niin samalla aaltopituudella ja ottaa kokonaisuutena nämä ihmiset. No niin, eli tässä oli meidän puheenvuoro ja tosiaankin kiitetään vielä kaikkia, että saatiin tulla tänne kertomaan näistä asioista. Kiitos.